Hyvät katsojat, monilla meistä on merkkipäivä, ja niinpä eräs Matti-niminen mies, joka nykyisin on nainen, on lähestynyt minua kirjeitse ja kertoi, että hänellä oli viime vuonna merkki. Hän oli juuri irrottamassa liikennemerkkiä sen paikaltaan kadun reunasta, kun virkaintoinen poliisisetä tuli ja antoi Matille sakon. Mattihan ei tästä lannistunut, ja niinpä hän on nyt istumassa 10 vuoden rangaistusta. Kiitos teille ja antakaa palautetta jatkossa. Scumbag!